Anteeksi. Oho, täältä tulee paljon jengiä. Mä lähden pakoon. Joo, lähden vaan. Paljon siellä oli? Kaksi? Ainakin kaksi. Okei. Ainakin kaksi. Tää hirveen kauan. Ja tää tulee kaksi myös, ei kun kolme tulee tuolta. Laput tulee sieltä. Au. Mä en osaa ampua. Ohohoi! Spike planted. One enemy. Onks dropilla joku? Siellä ei oo ketään enää. Tuliks tees tänne alle? Mitä vittu, mä tähän defuseen jo vittu puhelin puolen väliin. Tuliks te tänne aalle? Mä en ottanut turhaa, että vittu 71 damagea vittu mun pyllyyn. Mä en siit sun jutusta, mut siit. Niinku niistä vihuista. Oi ukran pujut. Toihan yeah! What? Chugger boys. Enemies displayed, yksi. No varmaankin... Tunne? Mikä? Mitä? Jukra, englanniksi. Darn! Gorsh! Se on Gorsh! Bad move! Someone's A. Täältä tulee varonkaa joku. Onks ahitti? Mä rotan tuon kekon. Ai se kuoli joo! Mit? Oikeesti. Mä oon sokee. Mä en saa tätä hengiltä. En mä saa ketään. Aaaaah! Oli meni hyvää nabi. Ja sit... Se vaan tuli tuolta ja ampuu. Oh freak. Spike down A. Kuka? Tule Reina. Mut se varmaan imi mua. Joo, se chamberi. Mä en tiedä mistä, yhtään missä chamberi on. Tuleekohan se midist? Joo, se on tuolla. Ai se on tuolla, okei. Okay. Eli Reina tulee. Reina on vaan dropissa. Joo. Kyllä. Sanoi kertaa. Joku rotatu jonne. Rintsukka ei enää kato tota chamberiä. Saattaa olla, että se tulee sun... Tai nyt one enemy remaining. Joo. Last player standing. Mä kuulen sen oven. Se on varmaan saitin. Joo, antaa olla. Take this! Spike planted. Mitä vittua? Onks sä jotain aseet? No, haluuks joku Spectren seuraavalle roundille? Me voitettiin. Mulla on keko, että... ...juksutusta ja hävii. Ah, mulla on keko sheriffi. Tässä on keko sheriffis. Missä vittuu tää on keko tossa? Choma. Okei, mä olinkin näköjään köyhempi kuin mä luulinkaan. No haluatko sä Spectre? No myy sä sun Spectre. Joo. Niin tiedä, niinku Jukra on niinku se mitä Hessu toi siis Woofi sanoo. Hessu, hapuksä äsken. Gosh darn! Gosh! Aa, mä voisin kyllä lähteä melkein... ...muutta. Voi vit... Spike B! Ai vittu, Spike B! 17 fadia. Lol, se on tää Reina täällä. Joo, mut se on väärää saitia. No mä menen. Joo, sä voit mennä tuon B:lle. Ai, se tulee takaa sieltä Bridgen suunnasta. Vissi saitil. Laatikko, oi. Sillä on sheriffi. En suosittele hirveä. Mikä vittu tää kekon asia? Onks tää Phantom vai onks tää Spectre? Phantom. Se tulee, se silmätti.
30 seconds left. Arvan, tässä on vielä 30 sekkaa aikaa. Jep. Älä Rusu kuole sille, teillä on aika... Se ei pääse muuta. Oi vittu. Kuolee siellä. Ei kuolee. Vittu tää rauni kesti pitkään vaan. What are they doing over there? Click click. The play's not working, call an audible. Mulla on tämmönen... Mikä peli se oli, mitä pelattiin? Mikä se? Tetris. Borderlands. Ah, Borderlands. Tetris. En mä tiedä, mistä sä puhuit. Tetris on se. Ois aika hieno. Se liikkuu semmosia Tetris-paloja. Tai ne, mitä se ampuu, olisi semmosia Tetris-paloja. Ei kakkaa! Painan tätä paskaa ja sit toi perse oli persees. Tuttu ongelma. Mä otan orbiin, mä tuun. Spike planted. Dropil chamber. Sinun tarvii Rusu voittaa sitä, joka tulee sit takaa. Mä oon Rusu täältä, mulla ei tarvii kattoo tänne päin. Molemmin dropil, molemmin dropil. Mä olin vaan... kattonut toi. Mitä toi Jamie, se ei tajun näitä. Mä olin vaan piilossa. En mä sä katoit väärää suuntaan. No en mä kattonut sinne päin, mä olin piilossa. Minne sä katoit? Oli piilossa. Itse varpaita. Mitä ei näe, sinne ei löydy ihan helposti. Mitä etsii mun varpaita, mä en näe niitä. Ei, mä otin äsken orbin! Ja vittu mä en saanut tota vitu tota ultipointtia. What?! Haluat sitä skini? Oonks mä saanut sitä, koska se läntti tuli? Osta mulle. Mitä tarvii ostaa, jos sulla on... Ah, mulla on joku... Mitä vittu kuka ostaa? Mitä vittu? Voi vittu... Mä vaan menen. Mitä tapahtuu? Fuu. Spike down B. Joo, takana joku. Joo, takaa tulee joku pitkään suunnassa. Chamber kuollu. Mulla on sun selkä. Tässä pitää se. Ai vittu. Tepastelee tuolla. Reinasta ei mitään hajuu. Mulle ei... Minä on taas salee tuolla ylhäällä, missä mä oon nähnyt sen nyt joka kerta, koska se on se. Oli se, oli se, oli se, oli se, oli se, oli se. Sanoin sua vielä. Oli se. Oli se, oli se. No, kyllä se varmaan oli se. Oli se, oli se, oli se. Oli se, oli se. Oli se, oli se. Oliko? Oli, oli. Oliko? Oli se, oli se. Mikä siinä on, että jos sanoo jotain tarpeeksi monta kertaa putkeen, niin se alkaa kuulostaa vitu oudolta. Et se ei oo oikeita sanoja. Joo. Sillä on joku nimi sillä ilmiöllä. Onko? Mikä se on? Varmaan joku vitu toaster syndrome. Mä olin siinä. Jäi perse. Ai vittu. Ai mitä saatana. Ne on 120. Se varmaan saa hiiliä. Painaa kahta damakea. Spike down B. Ai tulta sinne salt. Oi saatana. Now we're cooking. Rusu. Hyvä Rusu. Ai. Sä olit vähän hidas sen tapon jälkeen. Sä tehti piilaa. Saa sen spikein takas. Mä en tiedä, miten toi, mistä päätä toi sanoo aamut. Eikö se on vielä B näkyy ne on. Läntti, tuli towers. Oho. One enemy remaining.
kerro se muuta se mun oppi. Not your day. Rissin. Voit pitää se jos halu. Klik klak klik. Klik klak. Bullets hurt. Remember, bullets hurt. En mä kyllä välttämättä haluut sieltä. Okei. No heitäkin jollekulle. Mitä sä haluut muun täytraat? Laki on kyllä aika lähellä. Niin cheers! Aha, toi tulee tänne. Mä lähden sitä alasnaippaa. Lähette varmaan pidet tytä. Täällä on ollut aina se pylly. Oho, meni pitun sivu. Tulee aina tuolta. Pyllykkä. Aina täällä on A. Ai perse täällä. Joo, Sake A. You will not kill my allies. Joo, Reina, se on dropil. Se on dropil vieläkin jumis. Tulla pois sieltä, koska tuolla on toi. Kekolla on se, että niitä ne on aika jumissa. Never mind, ne lähtee, lähtee rotatoimaan. Missä chamber? Onko joku nähnyt chamberin? Ne ei oo ehtinyt vielä tulla. Onks ne jopeen? Ei, ei näy. Mä ootan sitä vähän aikaa vetää. Joo, oota vaan. Ai vittu, mua hitaat reaktiot. Spike down B. Spike spotted B. This. One enemy remaining. Mä tulen, te tapahti kaikki ennen kuin pääsin perille asti. 10 seconds left. Tää on se pommin tän brimi. Joo. Varmaan se ei voi jotain kakkaa. Näkikö se? Mä katsoin just toinen vitu perseeseen ja nosti hiire. Sitä lähti reaktio tänne. Mä oon kolme oppi. Voidaan pitää kulmia. Mihin vittuun mä meen? Mä tuon meen sitä musiikkia. Mä oon towerista ottaa tuon. Täältä tulee tuli kaikki. Oho, mä hyppyn. Reina tulee tuolta droppista. Joo. One enemy remaining. Mitä helvetti, miksi sä älä avasta ovea turhaan? Spike planted. Joo, B. You want to play? Let's play. Jos me kaikki juostaa samaan aikaan. Mulla on tower. Tower. Se kätsi ulti. Ammoi se pistooli. Spike's dead. You're welcome. Time to take his arms for a spin. Tarviks joku jotain? Mulla on täydet rahat muuten. Ainoastaan. Ei, ei, kiitos. Vaikka keko. Onks se ei? Mitä vittua? No voin mä tuonkin ostaa sulle. Mä olin itelläkin. I'll show them, lintikka jo! Mä oon nyt silleen...
Haluutko sä kattoo tonne taakse? Voi vittu perse, sieltä ne tulee! Rimmi tulee midistä auttaa. Fade on tullut sidella, muuten se kolahtaa muu. Spike planted. Vittu. Oliks se joku? Ai mitä vitussa se sun mua päähän? Last player standing. Tää on tää molo. Oho. Tää oli meikä häviä. Oh, en mä aresi halun nostaa. I can buy. Who needs what? I can buy. Who needs what? Equipment. Thanks. Bang, gang! Tadadada! Uuttaa, et en mä kyllä salee sitten käytä tota. Mulla on ulti, mulla on ulti. Katsotaan miltä se tulee. Operator. Mä lähden ulttaa tähän suuntaan. Mä teet ulttaa. Jaa, mä lähden ulttaa. Here we go! Tuona sit mut. Tulee tos tänne. Gotta go! Come on, let's go! Down A. Spike spotted A. Mitä vittua? Go, go, go! Come on, dropping card. Right here. Almost out. Missä se ruudu kattoo tuo ove? Mä voin kattoo... No, no itse mä pystyn kattoo sun selkää. Mä en kattaa sun selkää. Dropis. Molemmat dropis? Ainakin yks. One enemy remaining. That's three! Jotenkin arvasin, että tulee tuolta pituun tipistä joku. Drink some water, reload your mags, and let's get back out there. Reload your mags. Drink some water. Who needs what? Who needs what? Primpsurainen on ihan köyhä. Primpipo. Joo, mä yritin tarjoa sille vittu mun krediittejä. Se ei vittu haluu. Primpoi ei haluu. Opi, mut en mä kuitenkaan jos... Tää on toka vika roundi. Paden koira tuli tänne. Ne pudotti Spikein tänne. Joo. Voi vittu, okay. Se luuttas suoraan mun naamaa. Ota toi. Ai vittu! Varmaan se on. Spike planted. Ruusu saittoa, se ois sanonut, kun se juoksee sieltä sen ei oo. Mistä? No se juoksi sun ohi. Sä käytit ovee, niin se tuli tuolta niinku A-mainista saitille, se tuli midiin. Silleen juosten. Aa, en mä tiennyt se sinne, mä ruvetsin siihen pyörii siihen saitille. I can buy! Who needs what? Osta joku sulle. Tak, tak, tak. Ruusu, osta tolle Brimmille. Oi, joo. Meen tähän, kun mä en uskalla kurkkii, kun siellä aina... Aina joo. Siellä on joku pylly. Jos pelaa ihan koko aggressiivisesti, niin kyllä ne luulis, että ne oppis jossain vaiheessa. Älä vähän venailee. Ai niin, koira tulee. Joku. Koira tulee taas. Tulee taas. Oho.
Ei vittu, mistäkään se feili tulee? Oho, perse! You will not kill my ally! No voi vittu. Perse, kun mä näin sen ja mä olin ampumas, mut sit se meni just sillä vitulin. Mä käännyin kattoo sinne oikeelle hetkeksi. Sitten tapettiin siellä. Mä oon vähän jumis. Mä en tiedä, missä se feili liikkuu. Sitten se on tää saitin. No ei se kukaan. Tossa. Eikö se olikin toi? Joo, mä sen rotatoiden dropin kautta. One enemy remaining. Joo, on täällä. Last player standing. Ah, se on tuo. Switching sides. Moi kikkara. Onkohan tässä itse asiassa parempi se toi seinä kuin relabeled? Vasta se relabeled. Noin, right ne on seinät, voi vetää tosta yli. Niin sitten mä näen sinne saitin. Ai niinku towerin. Aa, niin okei, okay, joo. Right there. Tosta. Blokkaa tän niinku oikeen puolen tästä. Mm. Valtaa se pussaa tää aluksi. It all started with a hit. Kyllä ehti tää seinä vähän aikaisin. Onko tähän täynnä täynnä? Tää sait. Ehkä? Mitä vittua? Mä oon läpi. Mä menen towerin. Saake kuolla. Mä oon towers. Teidän tulee sieltä oikein. Last player standing. Ei saata. Vittu, mä tiesin, että se tulee mun. Oltais vaan pidetty siinä. Mä näin kolme, enkä tehnyt yhteenkään nistamaa. Mä tein Reinaa 85. Mä suin kahta päähän. Ja yhtä polveen. Kuka mennään tänne alle? Alle. Vittu mene Brimmi! Viis vade, dropis. Aha. Spike down A. Ampu meinaa vittu B. Ai Reina. Hello! Sen kerran, kun sä muistit lataa. Ei kyllä mä nykyään muista lataa. Mä lataa välillä turhaa. Liikaa. No lol, se sulki tää. No 5v1, ei ne tarvinnut käyttää tota abilityä. Ja kun tulee hakea sen tosta zipistä ja toiselta puolelta. 30 seconds left. Joku vaan midis vaan kuulee tän. Joku tuli ottaa orbi. Joku ampunut satoja kohta selkää. Tää Fadi on ampunut tätä kerran jo. Tai pari kertaa tuolla Spectrella. Mä tein siihen 5-5. 10 seconds left.
My advice? Don't get shot. Fight's not over, you know. Ostit äsken paljon. Pitää paikkansa. Melko reina flash. Au. Meidänkö odottaa hetki? Reina tuolla. Chamberi midis. 30 seconds left. Länttä. Last player standing. Ah, tower. Spike down B. Aika reina tuolle. Voi kykäri. Joo. Johetaan. What the heck? Kuka? Kekosaakeli. Oh, nyt me saatais kolme kunnon asetta. Paha, paha. Mennään B:lle. Me mennään sinne, minne sä meet ton pommin kaksi luksi. Meidän isoista kivääreistä. Aha. Mä vittu. Mitä tapahtuu muka? Mitä tapahtuu? Siellä on seinä, ei sit pääse. No, joo. Ai, siinä on sake heti. Se ei oikein anna mitään informaatiota saa. Voi vittu. Oi, nyt sä kuolit. Mä oon ihan sekunnin pidempää tuolla. One enemy remaining. Tuliko se Reina tuolta? Joo. Voit heittää vaikka sen smokeen siihen spikein päälle. Sit sä voit lähteä... No, ei. Vaan sit kun se... Kun pitää odottaa vähän aikaa, sä voit lennää vaikka sen towerin vaikka pois. Nyt sä voit laittaa sen päälle, sorry. Nyt ammu sinne! Mitä vissi mennä A:lle ultaa? Voi kökkömyyrä. Ja. Se toi haluu mennä B:lle. Te voitte mennä B:lle. No, on mennä yksin A:lle tänne ultaa. Niitten neonilaiset kans ulti. Here we go! Laitan tän. Joo. Katsoko. Aa, tyhjä. Midis kuoli chamber. Oho, vittu. Sake kuollu. Oko. Okay. Ei se siksi. Joo. Nice.
148 damakea ne on. Joo, mä tein sen 62. mä tein sen 62. Mä voin ostaa. Kiitos. Nyt ne on ensin tuultannu. Reine tykkää olla tuolla aalla. Justiina, mihin haluat mennä? Let's go. Kun me mennään tuonne aalle, niin me kolahdetaan heti sen Reinaa. Voidaan jäädä tähän. No joo. Voidaan. Ei, ei kuulun miss. Mennään. Se on tossa oikein. Meni takas. Oi paska. Saatana. No ton takan. Tuolla jossain. Vittu. Toi... Saketaan. Ai se kuoli jo. Joo. Spike splotted. It all started with the hate. Vai rota toi midistroit varmaan dropilt. Tai meidän spawnin kautta. Mä tulen dropista. One enemy remaining. Enemy spotted A. Oi vittu. Kaikki sinne. Heittäkää kaikki jotain paskaa sinne. Kaikki vaan mä... mikä irtoaa. No lähetään vittu. Tähän koska sit mä näen täs hetken aikaa kun ne spawnaa. Se on aina hassun näköistä. Se feili tulee sanoa tästä. Sä voit puukottaa nyt pylly. Oh, sä sait se feili. Missä se feili oli? Muuten vaan ja sitten tuli siellä. Lollera pyllera. Ai se ulttas se ne on. Kuka saa jo tapettua? Hyvää työtä. Chamberin yhden tapon päästä ulti. Ja Fadel ulti. Sageressi. Midistä. Ai saatana, osu hyvin päähän. Hyvä ruusu. Reinas ei mitään hajuu. Tulee jostain pussaan. I just warmed up. Joku kuole. Kuuluu vaan breach. Kuolon korahdukset. Ne on. Äsken oli Viper ja nyt on Neon. Tää on hyvä Neon mappi. Joo, silloin kun mä pelasin Neonia, niin ei Todd ollut. Ja sit kun mä pelasin Viperiin, niin ei Todd ollut.